Hei ja tervetuloa taas joka viikkoisen Pustataan niitä koodareita jakson pariin. Tänään me katsotaan taas Overwatch demo. Ja nyt alkaa näyttää siltä, että pitkästä aikaa päästään mukavaa Dust 2 katsomaan, joka oli ainakin aikoinaan semmoinen niinku koodareiden paratiisi. Ainakin niin mä haluaisin sanoa. Tämä oli se, mitä näki ehkä useimmiten, mutta nyt me ollaan käännytty siihen, että lähes poikkeuksesta sieltä tulee Mirage, tai joku vähän ehkä eksoottisempi mappi suurimmalle osalle pelaajista, jotka arvostavat näitä perinteisiä karttoja, eli saa saattaa olla sun muuta. Täällä on näköjään tekninen aika lisä, eli se... CTltä se oli lähtenyt joku pois se tuli automaattisesti se kahden minuutin aikalisä. Ja tässä ollaan itse asiassa CTllä häviöllä. 13.9. Kaksi tyyppiä on lähtenyt tiimistä. Onko niitä trollattu? Mitä niille on tehty? menee ja tiedä, mutta tällä tota... autosnipulla tehdään sitä työtä. Eli käydään vaan listimässä kaikki. Minimappi on taas mun webcamin alla, mutta näkyy, että kaksi menee longilla ja Subway estää tätä koodaria. Tässä on nyt ilmeisesti käynyt niin, että on ruvennut ehkä vähän harmittamaan. Perus ylimielinen peluri, joka on varmaan saanut kuunnella hetken aikaa jotain ulinaa tuolta pihuilta. Ja sen jälkeen on tosi toimiin. Ja nyt mennään nimittäin aika kovaa B. Siellä on yksi basessa mukaan, jonka se sai seinän läpi päähän vielä tosta. Se oli varmaan just siellä vähän reunassa. Ja B on aika lailla lukossa. Ja tää on erittäin selvä keissi. Täällä on, tota, on B-hopit ja on jotkut anti-Aimin tyngät ja on, on austetut tähtäykset ja austetut näkymät. Ja nyt kun vielä tietää, että onko se tehnyt sen omille tiimikavereille jotain, musta tuntuu, että jotkut on saattanut ää, yrittää olla kikkaamassa tätä, mutta sitten tässä saattaa olla joku stäkki kasassa, joka sitten on kikannut ne kaksi muuta. Tässä nimittäin puuttuu kaksi pelaajaa. Kostoksi siitä, että ne on yrittänyt hankaloittaa tätä seikkailua, mutta tota... pahaltahan tämä tuntuu, tämmöiset demot. Katsotaan, laitetaan kelaus päälle, ja jos se nyt mahdollisesti vielä härnää omia, sitä osa osuutta me ei tästä demosta valitettavasti nähdä. Olisi kiva ehkä, että jos panas vaikka tabi tai jotain, niin pystyisi näkemään tavallaan pelaajakohtaisesti, mitä ne on tehnyt. Mutta Terot voitti oikeasti just rundin. 14-11. Täällä on nyt tää yksi vetää ihan selkeätä settiä. Noin muut ryysii vaan, kun katsotaan minimappia. Siellä oli jollain toisellakin joku scope-pyssy. Mutta niinku mä en jaksa uskoa, että kaikki tässä koodaa, vaikka se on nykyään itse asiassa ihan yleistä, että samassa tiimissä useampi koodaa. Ja yksi päivä, kun mä pelasin, niin olin mun tiimissä koodari ja sillä oli itse joku toinenkin tyyppi, joka aloitti koodamaan ja mä yritin selvittää sitä, että mikä se niinku syy siihen oli, niin kuulemma se on vaan hauskaa ja ihan sama kuin akkaunteessa saa neljä dollarilla ebaystä, niin se voi vaan koodata ja härnätä. Ilmeisesti tässä on niinku perimmäisenä tavoitteena vaan ärsyttää muita. Ja siinä klutsattiin rundi ja 14.14 14, 14. nyt näyttää siltä, että pahalta näyttää. Ihan hemmetin pitkä peli, 29 kierrosta, ainakin ollaan nyt tai 28 kierrosta tähän mennessä ollaan pelattu, ja se on niinku yhden runnin päässä, että saataisiin ees tasuri, tai se oli kahden runnin päässä, nyt se on yhden runnin päässä, mutta tämä vetää niin hävytöntä settiä, tämä autosnipusankari, ettei mitään järkeä, ja kyllä tässä paha mieli tulee näiden muiden puolesta. Siellä on aasi, se yrittää tulee mutkasta, se yrittää lähteä karkuun, se ainakin varmaan saa pommin kiinni, paitsi että tää saa B-hoppaamalla kiinni, ja ei, siinä vaiheessa, kun se huntti on päällä, se juokset sen toisen perässä, niin pikku se itselläkin tuli perseen alla tossa, että mitä nyt, että äkkiä karku yritetään saada se yksi rundi, että tasuri. Mutta ei, maailman pisin peli, kun on vielä ottanut CT, että comebackia tossa, niin siis kuinka harmittavaa se olisi pelata tommonen peli. Se on niin kuin niin waste of time, siinä on varmaan mennyt se joku 45 minuuttia tai tunti. Tommoseen, minkä... Oi, ei melkein tuossa vaiheessa, jos olisi joku olisi MBB, eikä jaksaisi tulla tästä aikaa siihen, niin voisi melkein ottaa ne bännit, että saisi surrendin tuohon matsiin, että sitä tarvitsisi pelata loppuun. Mutta sitten taas toisaalta ne on pelannut sen loppuun, ja ne on saanut reportin läpi, jotta me voidaan katsoa tämä demo, ja sitten se saa bännit. Mutta jos toi on taas semmonen ylimielinen kusipää, joka on silleen, että no 4 dollaria saa uuden accountin, niin tämä ei varmaan ihan hirveästi auta. Mutta me teemme osamme. Ed Place Community. Häirinnästä ei nyt saatu laitettua tuomiota, koska me ei nähty sitä alkudemoa. Musta tuntuu, että tuossa saattoi olla jotain, että se ampuu omiin tai härnäs niitä. Mutta kuten tapoihin kuuluu, niin me avataan yksi laatikko, aina kun tulee yksi uusi koonari. doki, Prisma-laatikko. Prisma 2 erityisemmin. Anna tänne se. Mä uskon, että tämän aikana, kun me tehdään tätä se sata jaksoa, ainakin tätä, tätä tällä jakso numero 79, niin me tullaan saamaan vielä jotain muutakin kuin sinistä ja ehkä liilaa. Me saadaan ehkä jopa punainen itemi. Se olisi nimittäin tosi hienoa, mutta totta kai mä toivoisin kulta mutta tämä nyt ei selvästikään semmonen ole. Eli 775 auto kulutettu. Kiitos ei mistään, se on Field Tester, mutta meillä on täällä uusi demo, täydellistä. Katsotaan se. Tässä vaiheessa jotain mappivetoja. Mä veikkaan, että täältä tulee Mirage. Täältä tulee Mirage. Koodarista en tiedä, mutta se on Mirage. Dust 2. Toinen putkeen! No, no Dust 2 pikkuhiljaa päätään tuolla. Uh, Overwatch Communityssä. Let's see. Minkä demo tää on? Nimittäin silloin kun mä pelasin ja meillä oli selkeä kooda, niin se oli itse asiassa Dust 2. Yeah. Täällä on itse asiassa aika sama juttu. Terroristilla on nyt tekninen pauko tauko tossa, kun niiltä on yksi lähtenyt menemään. Vihulla on kaksi autosnipua. Ampuu muuten oven läpi ton violan. Voisiko tässä olla HVH-matsi? nyt mennään Longilta hakemaan Longin kopista yksi. Sieltä lähti pelikaani jäähylle. Musta olisi tosi hienoa, että tää voisi olla meidän demo, minkä mä just pelasin tuossa nimittäin. Se oli just tämän näköinen matsi. Ja sen tunnistaa siitä, että mä yritin hyppiä sen meidän tota, koodarin edessä, jotta se tappaisi mut ja saisi sitä kautta bänniä. Koska tota, en, en, voi tunnustaa ikinä nähneeni tyylin omaa, omaa demo. Oho, no nyt ollaan taas normaali tilassa. No, laitettiin se niinku hetkeksi? Oh, ei, ei. Joku pikkubindi sieltä löytyi. Heitettiin mölle sinne on viimeisenä hengissä, niin en tiedä. Vihu on kyllä vähän ulapalla nyt, sitä vähän jännittää. Se on 1 HP ja sieltä. Vielä ei mitään tunnistettavaa tässä ole, koska tää on hyvin geneerinen Dust 2. Se ei kyllä b hopannut se meidän tyyppi laisinkaan, se vaan näytti siltä, että se slaidaa kuin jollain liukkaalla jäällä, luistimet jalassa, jalat oli semmosessa niin vakioasennossa. Joten se ei välttämättä sit ole tää. Tällä on koko ajan toisen numero kakkonen niin tästä tiimistä sen perässä. Nyt kun mä katson näitä statseja, niin tää voisi jopa olla kyllä. Se yrittää jahdata tätä koko ajan. Voisiko se olla minä? Mut sitten se kuolee autosnipulle, joka on basessa. Numero kakkonen on toi leija, eli sillä on kuitenkin kahdeksan fragia. Eli se ei kyllä ollut varmaan minä, koska mä en muistaakseni hirveästi tappanut ketään. Mä yritin vaan saada tälle kaverille bännejä. Mutta tässä joukkueessa itse asiassa oli toinenkin koodari. Nyt mä muistan sen. Niin se oli toi Viola. Se pelasi semmoisella nimellä kuin Ahmad. Ja nyt mä miettiä ja katsoa, että kuinka hyvin se mahtoi pelata siinä meidän matsissa. Mutta ei sekään kyllä. No, oli miten oli. Vähän muistuttaa jotenkin omaa peliä, mutta tota, kun Terot otti siinä muutaman runnin, mutta mä en nyt muista, että niiltä joku. Niilläkin oli siis tosiaan yksi koodari siellä. Ja se on toi Donitsi on 33 fragia. Tää voi hyvin olla, mutta siis se mikä tässä nyt tulee hyvin nopeasti ilmi on se, että kyseessä on taas hack versus hack peli. Tää kyllä B-hoppailee kovaa ja mun mielestäni tällä tota, sillä meidän tyypillä ei ollut se vaan slaidas menemään. näytti siltä, että se on luisti radalla, mutta ehkä se voi olla myös, että se oikeasti B-hoppailee, mutta se ei meille nä näkynä. Mä en oikein tiedä, nää on vähän mysteeri. No, ehkä tää demo on kuitenkin syytä kelata. Tää on aika, aika, selkeä keissi. Dust 2. Omia ei olla kyllä tässä vielä ammuttu kertaakaan. Ja mä kyllä menin sen molotoveihin sun muihin muutaman kerran toiveena, niin että se saisi bändit, mutta se oli totta kai viisas ja se oli todella ylimielinen ja kunnon kusipää, mitä se selitti. Se just puhui niistä neljän dollarin akkaunteista ja muista ja sen mielestä oli vaan hauskaa pelata tätä. Ei, ei oikein mennyt ihan jakelu, että voiko tämmöinen olla tyyli yhden kerran jälkeen kiva. Alright, tohon demon ei saatu nyt mitään omien ampumisia, joten me joudutaan nyt tyytyä tähän yhtä vajaaseen värisuoraan, mutta periaatteessa sille ei ole mitään väliä. Koska näillä seteillä, jos yksi ihminen katsoo tuon demonia edes ensimmäiset viisi sekuntia, niin huomaa, että se kyllä niin vetää siellä naama alaspäin tähtäämässä ja katsoo sitä tabia ja sitä scoreboardia, niin lienee aika selvä, että toi on ihan selkeä koodari. Boom taas on yksi lähetetty toivon mukaan ikilomalle. Viimeis, kun mä tämän pelin avasin, niin tuli semmoinen ilmoitus, että joku on saanut bännit, eli niistä meidän viime kertaisista Overwatchista on joku saanut langettavan tuomion, joten äh, suunta on oikea. Danger Zone Boxi! Oi, oh, punasta sieltä viuhui ohitse, ja pinkkiä toi ois kyllä höllästy toi dessu, mutta me ei, tämä, tämä menee yhtä huonosti kuin se että kuinka usein me saadaan tämmösiä täysin syyttämiä demoja noihin meidän Overwatcheihin. SG 5.3, tiukka paikka. Tiukka paikka, sitä et, kovin tiukka paikka ei ole antaa arvioida noista demoista, mitä me ollaan katsottu, nimittäin kaikki on ollut ihan selkeitä koodareita, settiseppoja, niin kuin jossain sanotaan. Tämä on taas se joka viikkoinen muistutus teille, kun seuraava kerran avaatte CSK jos teillä on vähintään 150 voittoa ja vähintään gold ränkkiä, että on hetkeen ottanut kilpailullisia jäähyjä, teillä on oikeus katsoa overwatchia ja se ilmestyy tänne vasempaan reunaan. Käykää klikkaamaan sitä ladatkaa ja ladatkaa todistusaineistoa ja katsokaa se. Shift F2, niin saatte semmoisen harmaan kaukosäätimen siihen, niin voitte laittaa vähän nopeutta, jos se on ihan selkeä demo, niin kuin usein saattaa jopa olla, ainakin näiden jaksojen perusteella. käyttö katsomassa läpi sen kokonaan ja antakaa tuomio. Eiks tunnukin hyvältä sit, kun sille se jäy tosiaan langetetaan? Heittäkää videolle ihmisen yläpeukku, pidetään kommunity puhtaana yhdessä. Nähdään taas ensi viikolla uuden, puistetaan niitä koodareita jakson parissa. Se on, moro!